Holy shit. Yep.
pysty. Aika melee.
Hit the tree.
Thanks. Thank you.
tos Ines, mutta myös kippani uudet. Thank you.
kind of little
toiseksi Teemu Nissinen. Melkein näyttävä ihan kauhean. Melkein näyttävä. Koola sinne. ...2018 Nokia Open voittaja Mika Eräsänen. Tässä kummempi. Kiitos järjestäjille. Hieno rata oli teillä täällä. Eikä tässä. Kiitos sponsoreille. Eikä tässä. Kiitos. Kiitos.